Hei, moi! Mitä kuuluu? Eipä ole tullut tehtyä videoita vähän aikaa, mutta tämän halusin dokumentoida tämän mun paastoprojektin, koska paastoaminen on aina haastavaa ja kivaa ja maata mullistavaa. Ja halusin ehkä itseäni varten, mutta myös teitä varten dokumentoida mun prosessin, mitä tässä tapahtuu. En ehkä ihan kaikkia yksityiskohtia jaa, mutta jotakin. Ja ehkä ne oleellisimmat, mitkä mua itteeni kiinnostaa, niin haluan jakaa. Eli mä oon aloittamassa tänään Fogelin 5 päivän mehupaastoa, johon kuuluu suolihuuhtelut ja mehujen nauttiminen. Ja kalorimäärät tulee olemaan aika pieniä, eli katsotaan, miten tässä menee. Mä oon ennen tehnyt tämän 2-3 kertaa aikaisemminkin. Nyt en ole moneen vuoteen paastonnut, koska olin pitkään sairaana. Ja sitten elämä vaan tapahtuu, sitten jotenkin ajattelee silleen, että no ei mulla ole aikaa ja siihen pitää varata jotenkin kauheasti aikaa ja energiaa. Ja sitten kun mulla ei ole, kun mulla on paljon, mä elän sellaista tosi täyteläistä elämää, mulla on paljon tekemistä ja tykkään urheilla ja kaikenlaista, niin sitten tuntuu, että ei ole aikaa sille paastolle. Ja nyt mä sitten raivasin itselleni, tai en raivannut, vaan en ottanut muita suunnitelmia ja aion toteuttaa nyt tämän paaston. Tosi ihanaa. Ja odotan innolla. Mä oon aika väsynyt, oon nukkunut vähän huonosti, mutta mä toivon, että tämä paasto vähän ehkä jotenkin rentouttaisi ja maaduttaisi mua jollain tavalla. Aion ottaa tosi iisisti, niin kuin fyysisesti, ja levätä paljon myöskin tämän paaston aikana. Jee! Tässä on paastoainekset. Siinä on detox-teetä. Maa artisokka, tai itse asiassa mikähän artisokka uutesta tulee veteen aina. Sitten on tuommoista maitohappouutetta, mitä laitetaan veteen ja sitä myös laitetaan suolihuuhteluun. Sitten on erilaisia mehuja, on tomaattimehu, ananasmehua. Sitten on meidän vihannesmehu. Toi on siis granaattiomenamehu ja porkkanamehu. Ja sitten on myöskin näitä kasvislimikuutioita, joita sitten vähän niin kuin lounaksi ja illalliseksi mehujen kera nautiskellaan ja sitten teetä juodaan mun mielestä joka välissä myöskin ja vettä. Ja sitten tehdään myös sitä suolihuhtelua aamuin ja joskus illoinkin. Mä muistan joskus, kun mä oon tehnyt paastoa ja mä oon tehnyt 2 kertaa suolihuhtelun päivässä, niin se on ollut liikaa, että siitä on tullut niin kuin huono olo. Että mä aion nyt tehdä vaan, kokeilla vaan aamuhuhtelua ja kokeilla miltä se tuntuu. Ja jee, näillä siis mennään 5 päivää. Se on käytännössä niin kuin yksi tuommoinen pullo päivässä. Se on aika vähän. Ja tietenkin, mikä mua kiinnostaa tosi paljon, on mun aloituspaino. Koska vaikka paaston aikana lähteekin paljon kiloja, niin se ei aina ole, se ei tietenkään ole siis sitä läskiä, vaan lihaksista lähtee nestettä, elimistöstä lähtee nestettä, ja toki sitä rasvaakin palaa, tai rasvaakin siinä poltetaan, mutta se on aika pieni osa siitä, mutta silti mua kiinnostaa se. Toki siis niin kun luonnonsuojeluelimistöstä hän lähtee paljon kaikkea kuona-aineita kanssa pois. Niin kiinnostaa nähdä se, että miten paljon, miten nopeasti ja miten paljon sitä lähtee. Nyt mun paino on 63,6. On aika hyvä lukema siihen nähden, jos ajattelee, että kun mä 3 vuotta sitten sairastelin, niin mun alimmillaan olin painoin 47 kiloa. Eli melkein 20 kiloa tullut lisää painoa. Ja siis tervettä painoa. Mullahan on siis vähän urheilen ja mulla on lihasta paljon. Että en tee tätä varsinaisesti painon pudotuksen takia, vaan ehkä niin kuin vaan puhdistaakseni elimistöäni. Ja vähän niin kuin nollatakseni sitä. Ja myöskin saadakseni vähän sellaista niin kuin henkistä jotenkin sellaista resettiä myöskin ja vähän sellaista pysähtymistä. Ja mä olen jossa peruun pari viikon päästä semmoiselle joukaopettajakoulutusmatkalle ja siellä syödään tosi puhtaasti ja haluan olla sinne, niin kuitenkin valmistautua myös sinne. Joo, niin tässä on niitä syitä, miksi mä haluan paastuta. Ja myöskin se itsensä haastaminen on aina mulle se juttu, että mä saan haastaa itteeni. Niin se tuo mulle semmoista jonkinlaista sisältöä elämään.
En tiedä, kuulostaako se vähän hassulta, mutta mä tarviin sellaista niin kuin itsensä haastamista ja sit, itteni voittamista. Ja mä tiedän, että tää tulee olemaan juuri sitä, koska ruoka, minä rakastan ruokaa, minä rakastan syödä ja rakastan niin kuin nauttia ruualla ja kaikilla ihanilla ruuilla. Niin nyt sitten, jee. Yeah. No niin, tässä on mun illallinen, tai oikeastaan niin kuin, niin päivälliseksi voisi kutsua. Siinä on vihannesmehua sekoitettuna kasvisliemeen ja sitten on detox-mehua, mä olisin ihan sikanälkäinen ja sekaisin. Ja sitten on vettä, jossa on sitä artisokka-uutetta. Ja ensimmäinen päivä alkaa olla pulkassa, mä vedän ton ja sitten mä jatkan videon tekemistä. No niin, nyt olen nauttinut päivälliseni, joka oli oikein maittavaa vihannesmehua ja teetä ja vettä. Nami nami, maha on täynnä mehua ja teetä. Hyvä olo. Jännä se nälän tunne, kun se häviää. Ja se tulee ja häviää, tulee ja menee. Ja sitten se häviää taas, kun vetää tuota mehua. Et se on ihan, tuntuu ihan aterialta. Tai noita, niin. Niin se tuntuu ihan aterialta, että se täyttää vatsan ja sitten se niin kuin antaa energiaa siksi hetkeksi ja sitten on niin kuin täyttynyt olo. Niin se on kyllä tosi mielenkiintoista, että ja toki niin kuin mulla on ennenkin sellaisia kokemuksia tästä paastosta, että se ensimmäinen päivä on helppo, koska silloin on niin kuin tosi hyvä motivaatio. On niin kuin motivoitunut ja silleen, niin siksikin tuntuu helpolta ja on niin kuin tosi, mä tykkään tästä paastosta just siksi, kun se on niin selkeä, että mitä sä syöt ja mitä et, kun sä oot päättänyt, että nämä on ne jutut, mitä menee, niin sitten ne on ne. Ja mä huomasin, että mulla oli töissäkin tosi, siis ei juurikaan minkäänlaisia haasteita, että mä sitten tietenkin tapani mukaan avoimesti kerroin työkavereille, että mä oon tämmöisellä paastolla, ja sitten mä siellä kahvihuoneessa join sitä mun porkkana mehua ja teetä, ja kerron, että joo, mulla on tämmöinen paasto päällä, että 5 päivää paastoon, joo. Niin oli silleenkin helppo, että mä en ala salailee sitä keneltäkään, että mä paasto on, että siinä ei ole mitään salattavaa, että tämä on niin kuin, tai jotenkin niin kuin, että ekaksi mun tuli vähän semmoinen olo, että kehtaanko mä niin kuin mennä nyt sinne kahvipöytään tekemään tällaisia juttuja ja mitäkään ne ajattelee, mun kanssa, ihan sama, että haluan mennä sinne mieluummin nauttia rauhassa sen mun aterian, kun että mä siellä meidän ryhmässä niin kuin lasten kanssa sitä tekisin, että joo, ehkä tässä oppii sitten vähän niin kuin myöskin semmoiseen rauhalliseen nautiskeluun niin kuin ruoan suhteen, ettei vaan niin kuin, nopeasti syö. On tosi hyvä fiilis. Mä vähän nukahdin tossa tähän mun partsille, kun tähän paistaa ihanasti ilta-aurinkoa. Ja sitten mä olin jotenkin aika töttöröä, kun mä kävin sitten rullahieronnassakin vielä tänään. Että se auttaa tähän niin kuin puhdistumisoireisiin ja laittaa tämä immuneste kertoa vielä hyvin. Olen tykännyt käydä rullahieronnassa nyt muutamia kertoja, se on tuntunut tosi hyvältä. Ja joo, semmosia fiiliksiä, aika normaalit olot muuten. Odotan sitä, että pääsisin nukkumaan. Ajattelin tehdä vähän jin-joogaa vielä venytellä ja maadottua. Ja oikeastaan mä odotan aika innolla jo sitä, että mä pääsisin syömään. Silleen, että ei sillä, että mä eristäisin itteeni tämän takia, koska mä aion tavata mun ystäviä viikonloppuna tai jotenkin ystävää ja tehdä asioita. Ja on ihanaa hellettä luvattu, niin todennäköisesti haluan mennä myös uimaan. Tänäänkin mä illalla mä ajattelin, että menisikö uimaan. Sitten mä olin jotenkin niin saamaton ja väsynyt, että en mä nyt kyllä mene. Mä vaan oon ja löhön, eikä tee mitään ja sometan ja katon YouTube-videota ja en tee niin kuin mitään. Aika semmoista perus Eeva-olemista, ettei silleen mitään uutta, paitsi että mä en ole syönyt. Mikä ei ole Eeva-maista todellakaan. Se ei ole Eeva-maista, minä kyllä rakastan syödä. Ja tää on niin hyvä. Tää tekee niin hyvää just silleen, että kun mun tulee niin paljon naposteltua kaikkea turhaa semmoista, varsinkin töissä, jos siellä on vähän jotain suklaata tai jotain keksejä tai jotain, niin on ihan suruttavaa, ettei mitään kontrollia, mitään itsehillintää. Tämä tekee kyllä niin hyvää tämä paasto just semmoiselle turhalle napostelulle ja semmoista itsehillintää ja itsekuria kasvattaa. Ja siis mähän syön, periaatteessahan mä syön todella
terveellisesti niin kuin pääsääntöisesti, että kasvisruokaa ja paljon vihanneksia, hedelmiä ja sellaista, että kauraa ja perunaa ja vihanneksia ja silleen, että silleen niin kuin joo, mutta sitten on tämmöisiä, että varsinkin nyt kesällä mun on tullut syötyä paljon jäätelöä ja on ollut vähän semmoinen herkuttelumoodi päällä, joo, niin en sitten ei tule mulle hyvä fiilis, mun tulee niin kuin siitä niin kuin henkisesti oikeastaan vielä huonompi olo kuin fyysisestikään, että joo, niin tää on ihan loistavaa. Mä haluan, että mun elimistö on puhdas, että mä oon jotenkin niin kuin virtaava mun kehossa, että siinä ei oo semmosia turhia kökkyjä, jotka estää virtauksen. Joo. Ja sitten mua kiinnostaa tutkia myöskin tätä mun oloa, just tätä nälkää ja kaikkea, niin kuin, että mitä mus herää ja mitä mun keho voi tämän paaston aikana ja tuleeko mulla jotain oloja ja kaikkea semmoista. Ja sitten ehkä vähän jopa sitä, että miten mun mieli suhtautuu siihen, kun se ei saakaan ruokaa. Ja keksinkö mä jotenkin niin kuin tekemistä tai jotain, koska usein mä helposti pakenen ruokaan jotain. Tai en nyt varsinaisesti pakene, mutta se voi olla helposti semmoinen niin kuin täyte tietyllä tavalla. Joo, tämmöisiä ajatuksia. Ja on ollut jotenkin sellainen niin kiva, ihana keskittyä itseensä niin kuin näin paljon. Ja jotenkin olla suunnittelematta hirveästi mitään menoja, just sen takia, kun en oikein tiedä, että minkälainen olo mulla tulee tästä. Ja joo. Mielenkiinnolla odotetaan seuraavia päiviä. Onneksi on viikonloppu ja silloin ei... Vaikka nyt mua harmittaa, koska mä olisin voinut ihan hyvin aloittaa, että vaikka jo maanantaina olla töissä ihan normaalisti ja sitten se olisi mennyt nopeasti. Se olisi mennyt niin kuin tosi nopeasti se. Ja jotenkin mä oon niin kuin ajatellut tätä paastoa ja venyttänyt tämän aloittamista sen takia, koska mä oon ajatellut, että en mä jaksa tehdä mitään. Että mä voi olla töissä, mä en voi tehdä mitään. Ja nyt mä huomaan, että ainakin nyt tämän päivän perusteella niin ei mitään ongelmaa niin kuin olla töissä tai tehdä asioita. Että mä olisin ihan hyvin voinut mennä kävelylenkillekin vielä ja... Oli siis siellä rullahierronnassa on aika raskasta tai semmoista, että siinä se on aika fyysistä silleen. Ja sielläkin mä pystyin ihan hyvin olemaan ja mulla on nytkin tämmönen tosi vireä ja hyvä olo. Niin jatkossa sitten muistaa sen, että siinä ei oo mitään, että se on vaan niinku joku mielentekosyy, niinku, että et sä voi aloittaa sitä, kun et sä jaksa sitten olla töissä, etkä sinä jaksa sitten nähdä ystäviä, etkä jaksa tehdä, elää sinun elämää ja bla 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 ja... Ja sitten todellisuus on kuitenkin ihan toista, että mähän on ihan tosi hyvässä vireessä ja mulla on niin kuin keskittyminen aivan erilaista, koska mulla ei ole sitä tavallaan sitä ruokaa siinä, joka vie sitä mun huomiota. Mitäs tykkäätte muuten mun hiuksista? Nämä on aika lyhyet. Mä just katsoin jotain vanhoja videoita, missä mulla oli niin kuin tänne asti pitkä tukka. Ja siis suora pitkä tukka. Mä oh my god, mulla on ollut noin pitkät hiukset. Ihan mieletöntä. Muutenkin oli hauska katsoa vanhaa videoa, kun en ole siis tähän mun YouTube-kanavaan nyt ihan hirveästi muutenkaan paneutunut tässä viime vuosina, niin mielenkiintoista ja ihan hauskaa, että sitä matskua on siellä, että sitä voi katsoa. Ja sen takia mä halusin tehdäkin tämän videon, että vähän olisi jotain, mitä ehkä joskus vanhoilla päivillä sitten näyttää jollekin. En ehkä lapsen lapsille niin näytä, koska niitä epäilen, että niitä ei koskaan tule, mutta... Tai eihän never know, mutta siskon lasten lapsille tai ystävien lapsille tai ystäville tai kenelle tahansa näyttää näitä videoita. Joo, tämmöisiä ajatuksia. Nyt mä menen tekemään vähän yin-joogaa ja maadottamaan itteni ja sitten mä käyn nukkumaan ja huomenna postailen lisää. Heippa, mua, olette rakkaita, mua. Hyvää huomenta. Just heräsin paasto toinen päivä. Nukuin aika normaalisti. Mulla on yleensä tapana aina herätä joskus yöllä ja olla varleilla jonkin aikaa. Se on ihan normaalia joka yöistä. Muuten ihan hyvä olo. Mulla oli vähän semmoinen alkava flunssa tuossa alkuviikosta, mutta vähän on semmoinen nuha, mutta ei pahasti. Tyhjä olo mahassa. Kävin pissalla jo. Ja nyt mä punnitsen itseni.
No niin, moment of truth. Eilen oli 63,6. Yhden päivän paaston jälkeen paino on... Toi ei ollut oikein. Elikkä mulla olisi niinku kilo 100 grammaa lähtenyt. Ei, 63,6. Kilo 400. Mut pitää muistaa, että se johtuu siitä, että nyt mulla ei ole vatsas mitään, ei ole niinku suoles mitään. Ja se paino on niinku sieltä nyt pois. Elikkä oikeastaan vasta kolmantena päivänä alkaa rasva palaa. Pari päivää menee siihen, kun lihaksista ja maksasta lähtee nesteet ja hiilihydraatit pois. Niin sitten vasta alkaa niin kuin se, ne ketoaineet kehossa kehittymään ja silloin ne rasva alkaa palaa. Mä haluan myöskin vähän dokumentoida tätä mun vartaloa, miten mun vartalo ehkä muuttuu, koska vatsan turvotus on ainakin laskenut ihan hirveästi. Toki se on vieläkin vähän turvoksissa. No suolihuhtelut ehkä vähän ärsyttää sitä. Joo. Ja ainakin viimeksi kun tein vastoa, niin mulla oikein niinku, jotenkin muistan, että tästä reisistä lähti ihan hirveästi, että oikein niinku lihakset piirty silleen. Että se on ihan mielenkiintoista myös. Tässä on mun jooga. Pyhä alttarin jooga-alusta, missä mä eilen tein pitkästä aikaa jooga-harjoitusta. Hei, hei. Työpäivä pulkassa, tulin käymään rannalla. Jos vaikka vähän olisi paistellut, nyt näyttää siltä, että ei paista. Että olisin saanut vähän semmoista aurinkoenergiaa itteeni ladattua. Mutta ajattelin nyt kuitenkin tänne tulla vähän makoilee ja nautiskelee tästä luonnosta. Ja tää on kaunis. Kaunis paikka ja täällä käy ihmiset kyllä, perheet näköjään täällä uimassa. Ja siis käy paljon porukkaa. Joo, tänään on ollut vähän semmonen heikompi olo. Huomaan, että on niinku selkeästi se niinku nälkä kurnii mahassa. Mitä ei eilen ollut ollenkaan, että mulla ei niinku nälkä kurnin ollut mahassa, nyt se kurnii. Kurnii mahassa selkeästi on semmonen niinku nälkäisempi olo ja semmoinen heikompi olo ja niinku tekisi mieli syödä. On vähän semmoinen jopa epätoivonut, vähän semmoinen olo, että koska mä en oikeasti niinku saa syödä tai olenko oikeasti valinnut olla syömättä vielä tämän päivän jälkeen 3 päivää. Mutta kun mä sinnittelen nyt tämän päivän ja huomisen päivän, niin mä uskon, että tämä fiilis tulee muuttumaan. Mulla on kuitenkin semmoinen tosi voimaantunut olema, ainakin tosi ylpeä itsestäni ja semmoinen kova tahtotila jatkaa tätä. Ja että mä oon pystynyt niin kuin töissäkin olemaan ja vedin lapsille jumppaa tänään. Toki en itse kyllä yhtään mitään juoksuaskelta ottanut. Vähän pikkusen, mutta aika kevyesti. Ja niin, että pystyn niin kuin tavallaan ihan normaalisti toimimaan. Että se on kiva huomata. Et vähän harmittaa, että mä olisin voinut aloittaa tämän paaston jo aikaisemmin, että mä olisin ollut töissä. Et nyt mun menee niin kuin tavallaan vähän viikonloppu tähän, kun olisi ollut tansseja ja olisi ollut kaikkea kivaa tekemistä. Ja nyt musta tuntuu, että mä en viitti lähteä tansseihin. Mä en ensinnäkään ehkä jaksa ajaa ja en mä jaksa tanssiakaan. Niin nyt on vaan hyväksyttävä sitten se, että en lähde ja olen rauhassa. Ja huomenna on huomiseksi on luvattu kaunista lämmintä säätä, niin sitten mä oon auringossa ja lataan itteni aurinkoenergiaa, jos tänään nyt ei sitten tätä saa. Joo, mutta silleen niin kuin luja tahto on. Ja kyllä se vaan on niin, että sit kun jotain päättää, niin tai että mulla on kyllä niin kuin selkärankaa selvästi, että mä niin kun mä jotain päätän, niin sitten sitten se pitää, niin kuin tässä asiassa nyt esimerkiksi. Että mulla oli semmoinen paastoyritelmä tuossa aikaisemmin kesällä, mutta siitä ei tullut kyllä mitään. Että silloin mä kyllä napostelin ja söin kaikkea. Että se vaati sitten kuitenkin tällaisen, niin kuin, mäkin jo pitkään olen tätä miettinyt tätä juttua ja muhistellut ja sitten ja puhuin siitä paljon ihmisille. Ja sitten se vaan tapahtui. Mä katsoin, että no nyt mä teen sen.
Joo. Mielenkiinnolla odotan edelleen, että mitä tapahtuu keholle ja mielelle ja energioille. Ja joo. Tänään menen hierontaan myös. Ajattelin mennä myös huomennakin hierottavaksi. Joo. Ei sen kummempaa. Hei, tässä mä nautiskelen aamupalaa täällä parvekkeella. 4. päivä. Hyvä päivä. Hyvä fiilis ollut eilen. Ihan siis suht normaalisti toiminut. Olen tavannut ystäviä ja olen ollut rannalla ja olen tehnyt kaikkea. Ihan silleen jännää, koska mä pelkäsin sitä, että en jaksa tehdä mitään. Tässä sitä vaan sitten kuitenkin porskutellaan menemään. Ja hyvä fiilis. Ja nyt mä harmittaa vähän, koska mä oon menossa tantrakurssille ensi viikonloppuna. Ja mä olisin voinut jatkaa tätä paastoa, mutta koska mä haluan syödä siellä kurssilla, siellä on ihanat kasvisruuat, niin mä joudun lopettamaan tämän paaston vähän aikaisemmin. Tai silleen voin ehkä jatkaa tätä 1 tai 2 päivää vielä. Mutta joo, kyllä mun tekee mieli syödä vähän, mutta aika vähän loppujen lopuksi. Enemmän mun tekisi mieli siivota. Hello, hello. 4. paastopäivä. Tässä nautiskelen minun lounastani, joka on siis tomaattimehua, kasvislimi, kuutiota ja kuumaa vettä. Ja tämän lisäksi mä aion juoda vielä teetä, tai ainakin vettä. Hyvin menee, siis ei mitään probleemaa. Mä oon nähnyt ystäviä ja elänyt ihan normaalia elämää suurin piirtein. Ainoa, mikä tässä nyt on ero, niin on se, että mä en ole syönyt. Mä oon vaan juonut. Toki on niin kuin haaveilen ruuasta, mutta mulla ei ole niin kuin minkäänlaisia kiusauksia silleen, että vaikka mun ystävä oli täällä mun luona ja hän söi kaikenlaista ruokaa. Mä oon niin kuin, joo. Syöminen on kivaa, mutta mä saan syödä kyllä myöhemmin. Ja ihanan näköistä salaattia, syöt ja leipää ja avokaadoja ja kaikkea. Ja sit mä olin, no, ei mulla tässä mitään hätää. Mä voin tosi hyvin. Ja mulla ei oikeastaan ole niinku nälkäkään enää, että se nälän tunnekin meni jotenkin vähän ohi sitten. Ja on sekin jännää. Toki mä kävin äsken sitten kävelyllä. Ja huomasin kyllä, että siinä alkoi vähän huippaa, ja sitten me vähän tanssittiin mun ystävän kanssa, niin vähän niin kuin alkaa huimaa sitten, kun paljon liikkuu, että semmoiset äkkinäiset liikkeet ei ole hyviä. Mä vähän jännittää huominen työpäivä, koska huomenna on mun viimeinen paastopäivä, mulla on huomenna pitkä työpäivä, että miten mä jaksan sen, mutta samalla buukilla vaan mennään. Joo, en mä oikeastaan sanoa tässä vaiheessa muuta. Mulla tuli semmoinen energiapuusti oikein tuossa aamulla, että mä halusin viedä jotain tavaroita kellariin ja siivota ja viedä roskia ulos ja kaikkea. Niin kuin semmoinen, mutta nyt mä huomaan, että nyt voisi olla niin kuin katsoa jotain leffaa ja makoilla auringossa tai niin kuin tyyli jotain tällaista tehdä. Että niin kuin eilinenkin päivä meni silleen, mä sain hieronnan ja oltiin auringossa ja semmoista tosi niin kuin relax. Kävin vähän kävelyllä kyllä aamulla ystävän kanssa, mutta muuten niin kuin tosi relaksasti ottanut tämän. Ja se on tuntunut tosi ihanalta, että voi sallia itsellensä tämmöistä pysähtymistä ja olemista vaan. Että mun suunnitelma oli, että mä olisin lukenut ja kirjoittanut kirjaraportteja mun koulutusta varten, mutta en ole lukenut sivuakaan kirjasta. En sivuakaan. Enkä varsinkaan kirjoittanut. En yhtään ainut. Sivua mitään. Mutta ei se mitään. Mä kerkeen tekemään niitä ehkä myöhemmin. Joo. Mutta nyt mä ajattelin, että mä juon tuon mun juomani ja meidän ulos ottaa aurinkoa ja lepäämään. Ja
Sitten mä ajattelin kyllä tänään käydä kaupassa ostaa vähän jo valmiiksi ruokia. Sitten mitä mä aion syödä. Mangoa ja avokadoa ja appelsiinimehua ja sellaisia ajattelin, että voisin sitten nautiskella. Joo, kyllä. Tämmöstä tänne. Huomenta. Viimeinen paastopäivä alkaa tänään, tai virallinen viimeinen paastopäivä saattaa olla, että olen ottanut huomiseen. Ihana sade ulkona, aivan ihana sade. Ja nyt mennään mittaamaan paino. Muistetaan, että puhelin antaa 200 grammaa lisää. Elikkä 60,5 periaatteessa. Heippa! Tänään on periaatteessa paasto päättynyt, mutta mulla on vähän semmoinen olo, että mä voisin vielä jatkaa. Loppupaino 60,6, eli siitä 200 grammaa pois 60,4. Koska puhelin painaa 200 grammaa. Ei oikeastaan ole pudonnut paino nyt enää. Ja mulla olisi vielä tänään mahkuja jatkaa appelsiinimehulla tää päivä. No hei murmelit, kävin tänään värjättää kulmat ja ripset, jos ihmettelette, kun on niin toimakkaat kulmat mulla. Ja sit mä ostin tällaisen ihanan panna, mulla on kruunu päässä, niin kuin kuningattarella pitääkin olla. Hei, tänään oli tämmönen niinku puolipaastopäivä, että mä paastosin suurimman osan päivästä ja sitten nyt illalla mä päätin sitten kuitenkin syödä. Mä söin mangon ja sitten mä söin sellaista ihanaa maapähkinävoinuudelivokkia, riisinuudelia. Ja huomaan, että nyt kun mä just söin, niin mä aivan, niinku, aivan väsyneeksi, että ei vitsit, että menee niinku niin väsyneeksi. Ja periaatteessa olisin voinut tänäänkin jatkaa vielä paastoa, mutta mulla oli niin ylikypsä se mango, että se oli pakko syödä. Se oli vaan pakko syödä. Ja sitten jotenkin kutsui se syöminenkin jo. Mä oon käynyt nyt rullahieronnassa tämän paaston aikana muutamia kertoja. Ja tänään mä kävin sitten taas. Ja me on otettu siellä mun hieronnassa, silloin kun mä aloitin siellä käymään, niin tämmöiset niinku mitat mun lantiosta ja vyötäröstä ja rintojen alta ja käsivarsista ja reisistä. Ja nyt mä pyysin sitä naista ottamaan uudestaan niistä mitat nyt, kun mä oon tälleen tietoisesti paastonnut ja selkeästi niin kun on lähtenyt nestettä kehosta, niin mulla oli lähtenyt toisesta reidestä 0,5 senttiä, toisesta 1,5, ja sitten oli lähtenyt vyötäröstä 4, rintojen alta 4, lantio oli sama. Eli toki toi vatsan aluehan nyt on pienempi, kun mulla on vatsa ihan litteä, kun en mä syönyt mitään. Niin, mutta se oli silti tosi motivoivaa ja haluan nyt ehdottomasti puhtsata mun ruokavaliota jälleen kerran. Ja sitten odotan jo innolla seuraavaa paastoa, joka tulee olemaan keväällä. Ja tosi positiivinen fiilis jäi tästä, kun se mun edellinen paasto oli jotenkin tosi, mulla oli tosi huono olo. Ja nyt tuntui niin kuin tosi energiseltä ja mä olisin voinut jatkaa tätä kyllä. Ja sit varsinkin kun on tekemistä, niin se on hyvä. Että jotenkin mun mieli on tehnyt semmoisen tempun, että se ajattelee, että sit pitää vaan olla ja chillailla, eikä tehdä mitään, eikä pidä olla mitään tekemistä. Mutta tänäänkin mä huomasin, kun mä olin asioilla joka paikassa kaupassa ja hoidin juttuja, niin tosi energinen ja hyvä fiilis. Eikä sitä nälkää edes huomaa. Niin melkein parempi silleen, että onkin töissä. Riippuu tietenkin, minkälainen työ nyt on. Mun työ on silleen aika fyysistä, mutta kuitenkin siinäkin pystyy hyvin paljon itse säätelemään sitä, että miten, minkälaisella voimakkuudella sitä tavallaan tekee. Että pystyn myöskin ottaa iisimmin niin kuin fyysisesti. Ja muutenkin sellaista niin kuin kivaa ohjelmaa, että vaikka just jotain saunomista ja kävelyä ja hieronnaskäymistä ja itsensä hoitamista semmoista. Joku olisi ihana käydä jossain seremoniassa tai jossain semmoisessa, missä ei ihan hirveästi tarvitse välttämättä fyysisesti tehdä mitään. Noi rullahieronnat oli ihania
Joo, kyllä. Mutta semmoista siivoushommaa mä olisin halunnut tehdä enemmän, mutta ei tullut tehtyä. Ja lukemista olisin halunnut tehdä enemmän, ei tullut tehtyä. Ei tullut myöskään kirjoitettua yhtään kirjaraporttia tai koutsausraporttia, että mun opiskelut ei mennyt ihan hirveästi eteenpäin muuta kuin mitä tuota kirjaa nyt on tuossa lukenut pikkusen. Joo, yhden elokuvan katsoin, mikä oli sekin hyvä saavutus, koska en ole katsonut elokuvaa pitkään aikaan. Paitsi tietenkin, no, niin kuin yksinäni en ole katsonut elokuvaa, mutta joo, ystävän kanssa olen. Joo, ja sitten halusin semmoista vielä puhua tässä, kun Vogelin paastopaketti, 5 päivän paastopaketti, ihan loistava. Niillä on ihan loistavat kotisivut, missä on hyvät ohjeet paastoon, ja sitten niiltä pystyy tilaamaan myös semmoisen uutiskirjeen, jossa sä saat joka päivä valmistautumisohjeita 3 päivää ennen kuin paasto alkaa, ja sitten joka päivä sä saat viestin sen paaston aikana ja sitten vielä 2 päivää sen paaston jälkeen, että miten siitä niin kuin tavallaan laskeudutaan siitä paastosta pois. Niin suosittelen sitä tosi paljon, sillä on tosi hyvää tietoa paastosta ja semmoista tsemppiä ja hyviä vinkkejä siihen paastoamiseen. Tämä ei ole mikään sponssi, eli mä en saa tästä kyllä mitään, kun mä vaan itse tykkäsin siitä tässä, kun mä tein tätä paastoa tällä kertaa, niin huomasin, että tämmöinenkin mahdollisuus on, wow, tosi siistiä. Niin suosittelen sitä tosi lämpimästi. Ja muutenkin tätä paastoa, että tämä on mielenkiintoinen ja tämä oli yllättävän helppo mulle tällä kertaa. Jotenkin vaivaton, helppo, yksinkertainen, jopa nautinnollinen. Oli mielenkiintoista tutkia omaa kehoa, miltä se tuntuu, kun on pikkusen aliravitustilassa. Ja kuinka se sitten, kun se paastotila tulee päälle, niin miten se unelkä, sitä nälkää ei vaan ole. Että se nälkä vaan unohtuu. Että se on jännä. Se on tosi jännä. Ja nyt mua kiinnostaa taas tunnustella itteeni tämän paaston jälkeen, että mitä mun vatsa toimii, kun se on aika kovia kokenut kuitenkin joskus, että miten se lähtee toimimaan. Ja tietenkin niin kuin kevyesti syön. Ja motivoi myöskin syömään kevyemmin. Ja joo, siis olen kyllä tyytyväinen tähän paastoon. Suosittelen. Ihanaa, kun katsoit ja nähdään taas seuraavalla videolla. Ihania olette. Muah.